Olen Anu Sirén, gerontologian professori Tampereen yliopiston yhteiskuntatieteellisessä tiedekunnassa. Tutkin ikääntymistä inhimillisenä ja yhteiskunnallisena ilmiönä. Minua kiehtoo näiden eri tasojen, siis inhimillisen ja yhteiskunnallisen, yhteen kietoutuminen sekä se, kuinka ne vaikuttavat toisiinsa. Erityisesti minua kiehtovat eliniän piteneminen ja siihen liittyvät haasteet ja mysteerit. Mistä kohtaa elämä pitenee? Mikä on pitkän elämän tarkoitus? Ja miten me ihmiset tasapainoilemme toisaalta yleisen elinajan varman pitenemisen ja toisaalta oman elämän arvaamattomuuden välillä? Väestön ikääntymisestä puhutaan paljon. Jopa niin paljon, että on välillä epäselvää, mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Harvemmin pysähdymme miettimään, mitä kaikkea väestön ikääntyminen on, mistä se oikeastaan johtuu ja mitä se merkitsee meille jokaiselle yksilötasolla. Väestötieteen näkökulmasta väestön ikääntyminen tarkoittaa sitä, että yhteiskunnassa on prosentuaalisesti, siis suhteellisesti, suurempi määrä vanhempia ihmisiä. Koulussa monet meistä oppivat väestöpyramidin käsitteen, eli että väestössä on yleensä paljon lapsia ja nuoria, ja siitä ylöspäin ikäluokat harvenevat, koska kuolema niittää jokaisesta eteenpäin siirtyvästä ikäpolvesta siivun. Tällaista pyramidia ei kuitenkaan ole Suomessa tai muissa kehittyneissä maissa ollut aikoihin, vaan eri ikäluokkien koot ovat paljon tasaisempia ja pyramidi on muuttunut pötkömäisemmäksi, hieman ruumisarkun muotoiseksi kuvaajaksi. Usein tästä pyramiidista pötköksi kehityksestä puhutaan kuin se olisi demografinen häiriötila, vaikka se on varsin luonnollinen seuraus yhteiskunnan kehittymisestä, elinolojen paranemisesta sekä terveydenhuollon ja lääketieteen saavutuksista. Vaikka yhteiskunnallisesta keskustelussa saattaa saada kuvan, että väestön ikääntyminen johtuu siitä, että vauvoja syntyy liian vähän tai että jotkut ikäluokat ovat syntyneet liian suurina tai väärään aikaan, on tärkein syy väestön ikääntymiseen se, että elinikä on pidentynyt aivan merkittävällä tavalla ja vieläpä hyvin lyhyessä ajassa. 1970-luvulla miesten eliniän odote oli noin 66 vuotta ja naisten 74 vuotta. Tänään eliniän odote on miehillä 79 vuotta ja naisilla 85 vuotta. Osa tästä kehityksestä selittyy sillä, että yhteiskuntamme on turvallisempi, elintavat ovat parantuneet ja yhä useampi säilyy hengissä läpi lapsuuden, nuoruuden ja keski-iän. Mutta suuri osa tästä keskimääräisestä lisäyksestä on tullut myöhäiseen aikuisikään, eli yhä useampi saa merkittävästi lisää elinvuosia 60 toiselle puolelle. Väestön ikääntyminen merkitseekin siksi paitsi sitä, että meillä on enemmän vanhoja, myös sitä, että yksittäinen elämä on suuremmalla todennäköisyydellä hyvin pitkä. Tässä puheenvuorossa pohdin erityisesti sitä, mitä pitkä elämä merkitsee paitsi yhteiskunnalle, myös yksilöille. Tilanne, jossa niin moni yksittäinen elämä on pitkä, on ennennäkemätön. Vaikka aina on ollut ihmisiä, jotka ovat sinnitelleet aikalaisstandardein katsottuna pitkän elämän, ei koskaan historiassa ole ollut tällaista tilannetta, jossa näin moni elää näin pitkään. Muutos on myös ollut erittäin nopea. Vuosituhannen alussa syntyneiden, siis tämän päivän koululaisten, ikäluokasta ennustetaan, että puolet heistä tulevat elämään yli 100-vuotiaiksi. Heidän vanhempiensa 1970-luvulla syntyneestä ikäluokasta samaan pääsee vain noin 20%. Ja heidän isovanhempiensa 1940-luvulla syntyneiden ikäluokasta vain noin 5%. Mikä ajatus, että luokkatovereista joka toinen eläisi yli 100-vuotiaaksi? Haasteita aiheuttaa tosin se, että yhteiskuntamme ja sen rakenteet on suunniteltu paljon lyhyempää elämää silmällä pitäen. 100 vuoden elämiä ajatellen oikeastaan kaiken on muututtava, jotta mikään toimisi. Elämänkulun virstanpylväiden paikat siirtyvät ja elämänkulun jaksotusta on mietittävä uusiksi, jotta se vastaa elämän pitkää kestoa. Jaksammeko esimerkiksi 60 vuoden työelämää yhteen putkeen vai pitäisikö sitä pilkkoa? On myös mietittävä, mitkä kohdat elämänkulussa venyvät. Lapsuus, nuoruus, työelämä, vanhuus
vai tuleeko ehkä esiin aivan uusia elämänvaiheita, joita emme vielä edes tunnista? Miltä näyttää myöhäinen aikuisikä 20, 40 tai 80 vuoden päästä? Olen tutkimuksissani tarkastellut tulevaisuuden iäkkäiden ominaisuuksia, tunnuspiirteitä ja mieltymyksiä. Tulevaisuuden iäkkäät ovatkin siitä erityinen tutkimuskohde, että tutkimuskohde sijaitsee ajassa, joka ei ole vielä koittanut. Kuinka siis tutkia ryhmää, joka ei vielä ole varsinaisesti olemassa? En ole turvautunut kristallipalloon, vaan olen tutkimuksissani hyödyntänyt pitkittäisaineistoja, joiden avulla voi tarkastella, kuinka esimerkiksi 1990-luvulla tietyn ikäiset, esimerkiksi 70-vuotiaat, eroavat niistä, jotka olivat 70-vuotiaita 2010-luvulla. Nämä vertailut osoittavat, että nuoremmat ikäluokat ovat terveydeltään ja aktiviteetteiltaan jokseenkin erilaisia kuin heidän vanhempansa olivat samanikäisinä. Monin tavoin voikin sanoa, että 70 on uusi 50. Terveydentila ja toimintakyky on keskimäärin parantunut, taloudellinen tilanne on vakaampi ja yhteiskunnallinen osallistuminen, vapaaehtoistyö ja muut aktiviteetit kuuluvat useamman elämään myös myöhäisessä aikuisiässä. Katsomalla taaksepäin ja analysoimalla havaittuja muutoksia kohorttien välillä saadaan siis jonkinlaista ohjenuoraa siihen, minkälaisia muutoksia voimme odottaa. Lisäksi on tarkasteltava tämän hetken yhteiskunnallisia virtauksia ja kehityskulkuja ja analysoitava, kuinka ne yhdessä ikääntymisen kanssa muokkaavat tulevaisuuden vanhusikää. Tällaisia virtauksia ovat esimerkiksi eriarvoistuminen, muutokset hyvinvointivaltion palveluissa, ihmisten kokema luottamus yhteiskuntaan, formaalin ja epäformaalin hoivan suhde, työn tulevaisuus ja teknologinen kehitys. Olen myös tutkinut tulevaisuutta tarkastelemalla myöhäiskeski-ikäisten ihmisten tulevaisuuden odotuksia ja mieltymyksiä liittyen asumiseen, eläkkeelle jäämiseen ja hoivaan. Myös tällä tavoin saa osaltaan osviittaa siitä, mitä tulevaisuus voisi tuoda tullessaan. Pitkiin elämiin varautuessa yhteiskunnan pitää miettiä rakenteitaan elämänkulun uudenlaisen jaksotuksen kannalta. Siis sen, missä vaiheessa opiskelemme, teemme työtä, missä vaiheessa hoivaamme muita ja missä vaiheessa olemme itse hoivattuina. Mutta tämän lisäksi rakenteita pitää miettiä sen kannalta, että yksittäinen elämä on pitkä. On kutkuttava ajatus, että yhä useampi meistä elää hyvin pitkän elämän. Turvallisemmat ja puhtaammat elinympäristöt, parempi ravinto ja lääketieteellinen kehitys mahdollistavat sen, että elämästä selviää hengissä hyvin pitkään. Vaikuttaa myös siltä, että lisävuodet ovat terveitä, eli pitenevästä eliniästä huolimatta se aika elämän loppuosassa, jolloin toimintakykymme on huono ja tarvitsemme tiivistä hoivaa, ei ole pidentynyt, vaikka elinikä on pidentynyt. Onko ikä siis vain numero? Erityisesti pitkän elämän viitekehyksessä ikä todellakaan ei ole vain numero. Pitkä elämä tarkoittaa pidempää altistumista kokemuksille, suhteille, elintavoille ja ympäristöille, niin ihanille, hyville kuin kuluttavillekin. Tiedämme, että terveys ja hyvinvointi kasautuvat elämänkulun aikana lapsuudesta vanhuuteen. Lapsuuden, nuoruuden ja keski-iän kokemukset ja ympäristöt näkyvät ja tuntuvat usein vanhuudessa. Kun yhä useampi elää pitkään, eikä pitkäikäisyys ole vain harvojen saavutettavissa, tulevat aiempien elämänvaiheiden vaikutukset korostumaan. Olen tutkinut muun muassa lapsettomuuden vaikutusta hyvinvointiin myöhäisessä aikuisiässä, ja näissä tutkimuksissa on selvästi näkynyt se, että etenkin miehillä perheettömyys ei ole sattumanvaraista, vaan kietoutunut erilaisiin haavoittuvuuksiin, jotka taas kietoutuvat yhteen ja moninkertaistuvat ikääntyessä. Erilaiset haavoittuvuudet kasautuvat pitkän elämän aikana, samoin kuin kasautuvat hyvinvoinnin aineksetkin. Eriarvoisuuden lisääntyminen on ollut yhteiskunnallinen kehityskulku viime vuosikymmeninä, ja sillä on erityisen iso merkitys, kun ajatellaan pitkiä elämiä. Kuitenkin tämä näkökulma usein jää taka-alalle, kun puhutaan eriarvoistumisen seurauksista. Yhteiskunnan tasolla voidaan sanoa, että elinikä pitenee varmuudella, ja jokaiselle syntymäkohortille voidaan määritellä eliniän odote.
Voidaan myös sanoa, että joka vuosi elinien odote pitenee joitain kuukausia. Yksilötasolla tällaista varmuutta ei tietenkään ole, vaan ihmiselämän ehtoihin kuuluu se, että emme tiedä, koska elämämme loppuu. Ehkä huomenna, ehkä 115-vuotiaana. Toisaalta meidän odotetaan tekevän päätöksiä, jotka perustuvat siihen kasvavaan todennäköisyyteen, että elämme pitkään, eli lupaukseen pitkästä elämästä. Meidän tulee varautua vanhuuteen, ylläpitää terveyttä, ottaa vakuutuksia, eläkesäästää, pohtia kuinka pitkään jatkamme työelämässä, miettiä, riittävätkö säästöt eläköitymisen ajan, jos elämmekin tosi pitkään, vai menevätkö ne hukkaan, jos emme saakaan elää vanhaksi. Pitkän elämän lupaukseen varautumisessa nuoremmilla ikäluokilla on enemmän aikaa kuin vanhemmille, joille eliniän pitenemisen mahdollisuus on avautunut varsin yllättäen. Kun samaan aikaan hyvinvointiyhteiskunta on murroksessa ja vastuuta elämän riskeistä siirretään yksittäisille ihmisille itse kannettavaksi, voi tällainen ennakoinnin vaatimus olla ylivoimainen. On myös todennäköistä, että tämä varmuuksien ja epävarmuuksien tasapainottelun korostuminen yksilöiden elämässä tulee osaltaan leimaamaan yhteiskuntaa ja kulttuuria tulevassa pitkäikäisten yhteiskunnassa. Millä tavoin on mielestäni erittäin mielenkiintoinen kysymys, johon olenkin paneutumassa tarkemmin tulevissa tutkimuksissani. Olen viimeaikaisissa tutkimuksissani tarkastellut, kuinka ihmiset suunnittelevat eläkkeelle jäämistä suhteessa itsearvioimaansa jäljellä olevaan elinaikaan. Aiempina vuosikymmeninä monet jäivät eläkkeelle vähän päälle 60-vuotiaina ja säännönmukaisesti tietyssä eläkkeelle jäämisen mahdollistavassa iässä. Viime vuosina eläkkeelle jääminen on kuitenkin muuttunut yhä enemmän yksilön omaksi päätökseksi ja pidempään jatkamisesta palkitaan korkeammalla eläkkeellä. Yksilötasolla on pohdittava yhä useammin, jäädäkö nyt vai myöhemmin. Jos vielä jatkan 2 vuotta, on paremmat taloudelliset mahdollisuudet elää pitkään, mutta onko minulla silti tarpeeksi aikaa jäljellä? Tutkimuksessani olen havainnut, että itsearvioitu jäljellä oleva elinaika on yhteydessä suunniteltuun eläkkeelle jäämisen ajankohtaan. Siis mitä pidempään ihmiset uskovat elämänsä, sitä myöhemmin he jäävät eläkkeelle. Olen myös havainnut, että erityisesti naisilla tämä suhde odotetun jäljellä olevan ajan ja eläkkeelle jäämisajankohdan välillä on alle 10 vuodessa vahvistunut. Voi siis olettaa, että aikaa, myös elinaikaa, on alettu ajatella eri tavalla. Siitä on tullut enemmän hyödyke, ja sitä hahmotetaan konkreettisemmin siten, että sitä on tai ei ole jäljellä, ja jos on, sitä voidaan vaihtaa rahaan tiettyyn pisteeseen asti. Pitenevä elämä ja sen myötä muuttuva elämänkulku ovat kiehtovia tutkimuskohteita. Niiden tutkiminen on yhteiskunnallisesti erittäin ajankohtaista ja tarkoituksenmukaista. Mutta se on myös mukaansa tempaavaa ihmiselon mysteerien ratkaisemista. Rakkaudesta lajiin. Kiitos.